Tervetuloa seuraamaan meikäläisen perhokalastusvuotta. Olen melko intohimoinen perhokalastaja ja ajattelen, että olisi siisti dokumentoida koko vuosi. Jaksoja tulee yhteensä 5 kappaletta. Joka kauden aloitan kaikkein pyhimmällä, eli taimenen pintaperhokalastuksella. Tämä ötökkö tässä on korri. Ja näistä ötököistä taimenet menevät hulluksi. Nyt on tosiaan maaliskuun loppu. Hankikorreja kuoriutunut nyt noin parisen viikkoa, eli kalat mitä luultavammin on jo aktiivisia niiden suhteen, mutta se jää nähtäväksi. Eli tää on mulle jokavuotinen reissu, olisiko 6. vuosi putkee tällä Läsäkoskella, aina luvassa lähestulkoon poikkeuksetta haastavaa kalastusta, että jos yhden kalan saa, niin ollaan voiton puolella. Ei mitään, tervetuloa mukaan seuraamaan meikäläisen kalastusvuotta. Olen saanut usean kauniin pintaperhotaimenen tästä yläniskalta. Myös yläsuvanto on ollut erinomainen. Nyt kuitenkin lämpötila laski aika vauhdilla ja kovin hätsi oli selkeästi loppumaan päin. Päätin nautiskella luonnon rauhasta ja ihmetellä auringon laskua. Olihan tätä taas odotettu. Tämän jälkeen seurasi melkein yhtä odotettu vuoronumero, eli bissen korkkaaminen, kämpille meno ja kalastuksesta jauhaminen pikkutunneille asti. Niin kuin sidonnallisesti mitään eroa käytännössä. No vähän jotain. Niin, just näin. Särki on niinku roskotella, niin tavallaan, että se voisi olla niin siis todennäköisesti. Seuraava aamu avautui erittäin kauniina. Aurinko paistoi, linnut lauloi, korrit kuoriutuivat. Joo. Mä näin tän kalan ja mä näin ton kalan samaan aikaan äsken. Siinä! Kävi! Kun kala on nähty, on pitkä etsintä ja odotus ohi. Aika pysähtyy. Nyt on aika keskittyä. No niin, siinä pinto on kala tossa. Katsotaan, kuis käy. Tollanen tirjäinen siihen. Saataisko me kauden avauskala siitä? Sykkeet 140. Se on yksi heitto ja Marko Lukko nimilehteen. Tuosta. Ei, vajaaksi jäi. Ei haittaa, ei oo kiire. Nyt on hyvä. Kiinni. Ei vittu! Perkele! Tällaisen takaiskun jälkeen on hyvä istua alas, rauhoittua, syödä vaikka lounas. Keli oli mitä mainioin, niin miksi ei? Hankikorri, sumukorento, korri. Näyttää meikäläisen sitomana suurin piirtein tällaiselta. Voi olla vähän punaista, oranssia, mustaa, CDC tuolla perässä ja sitten tollanen pinturihäkillä. Aika simppeli sitoo. Kelluu aika hyvin. Silloin tällöin kannattaa vaihtaa, jos toi CDC alkaa kostua tosta noin. Näitä kannattaa olla useampi rasias sitten. Ja sitten heikkoina hetkinä mulla on tollanen 40 sentin pätkä sidottu suoraan koukkuun kiinni, tollanen nymfi, et se yleensä jos ei oo pintavia kaloja, niin ne saattaa tohon naukasta. Katsotaan uusiksi. Tossa pinto kala äsken. Vaan tossa. Katsotaan jos me saatais jallitettua se.
Se on aika haastavas paikas. Siinä on tällainen puu edessä vielä. Lyhkästä heittoa. Vähän ehkä pyytelis nymfiä. Mä veikkaan, että se söi nymfiä se kalvosta. Mutta katsotaan, jos se ottais. Se ei oo mikään iso kala. Ai näin se, kun se kävi pyörä. Vittu toi keppi on paha tossa. Ei otta. Siinä. Vittu irtosko. Ei. Kyllä. Pieni. Ei, oli se ihan nähty kala. Nättiä. Nättiä. Ai. Kausi auki. Yes. Pikku kiva. Ai, jumalauta. Sieltä se tuli. Ei ois aamulla uskonut. Ottiks turpaansa? Ei. Yes! Woohoo! Yeah! Aurinko lämmittää. Ai että. Kaljan paikka. Uusi päivä, uudet kujeet. Vähän tunkkasempi keli kuin eilen. Plussan puolella oli kuitenkin koko yö, että toivoa ei ole menetetty, mutta veikkaan, että entistä vaikeampi päivä tulee. Mutta entistä hauskempi päivä. No worries. Linnut laulaa. Kevät on tullut. Pyrin yleisesti heittämään vain spotatuille kaloille, joten kyttäämistä ja kävelyä tulee melko paljon. Tällaisina vaikeina hetkinä niin pakko turvautua tällaisiin pintaperhoihin. Kyllä! Sieltä Kaira! Yes. Sieltä löytyi taas kala. Varsinainen pinturikala. No ei ollut. Kala kuitenkin. Nymfillä. Ei mikään iso, mutta kyllä lämmittää mieltä. Siinä hujahti 2 päivää nyt sumukorento kalassa. Tää on juurikin tätä, että kelit vaikuttaa tosi paljon. Tähän hommaan tänään ei oikeastaan näkynyt juurikaan mitään hätsejä. Muutenkin aika paljon kylmempi päivä tänään kuin eilen. Muut pojat oli jonkun kalan saanut, mutta itse en ole nähnyt tänään yhtään mitään. Eli tää oli nyt tässä tää retki ja sit seuraavaksi mennään heittää haukea ja meritaimenta ja sitten kesäkuun alussa mennään sitten
Koskelle taas. Voi olla, että ehkä siinä välissä tulee joku reissu tehty. Tästä se lähtee. Kausi käyntiin.